No niin, eli täällä harjoitellaan Dropboxin käyttöä. Ensimmäinen vaihe on se, että mennään osoitteeseen dropbox.com. Luodaan itselle tili. Tapahtuu painamalla täältä ylhäältä Create an Account-nappia, jonka jälkeen kirjoitetaan tähän näin oma nimi, etunimi, sukunimi, sähköpostiosoite ja sen jälkeen Dropbox-salasana, jonka jälkeen hyväksytään termit ja painetaan nappia Create Account. Sitten Dropboxissa tiedostojen lisäämistä. Jos halutaan lisätä Dropboxin tiedosto, niin valitaan täältä näin Upload. Sen jälkeen etsitään koneelta, mikä tiedosto halutaan lisätä. Valitaan se ja ladataan se Dropboxiin. Ja sitten lopuksi tiedostojen jakaminen Dropboxin kautta, eli valitaan tiedosto, jota halutaan käsitellä. Valitaan tiedosto, jota halutaan käsitellä ja täältä näin copy public link, jonka jälkeen saadaan linkki tiedostoon. Kopioidaan se työpöydälle ja tätä linkkiä jakamalla voidaan jakaa tiedosto.